Hyvää vuorokauden aikaasi. Se on Janne vaan tässä, terve. Squaren kehittämä Secret of Mana on monen rakastama SNES-klassikko. Siitä oikeastaan puhuttaa aina, kun puhuttaa japanilaisista roolipeleistä. No, Japanissa peli julkaistiin kuitenkin nimellä Seiken Densetsu 2. Eli sehän vähän niin kuin viittasi siihen, että se olisi jonkun pelin jatko-osaa. No, se peli on sitten Game Boylle julkaistu vuonna 1991. Euroopassa se sai nimen Mystic Quest. Japanissa se oli Seiken Densetsu Final Fantasy Gaiden ja Jenkeissä se oli Final Fantasy Adventures. No, se peli julkaistiin myös sitten Collection of Manassa, eli puhutaan nyt PAL-alueesta, eli Mystic Quest julkaistiin myös Collection of Manassa 2019, ja mekin on lopulta päässyt backlogissani tänne asti, joten eiköhän lähdetä katsomaan, että minkälainen peli on kyseessä. Mystic Quest on siis ylhäältäpäin kuvattu toimintaroolipeli. Ulkoisesti tästä tulee todella vahvat Legend of Zelda-vipat ja tuun viittaamaan tuohon pelisarjaan useita kertoja tämän video aikana. Grafiikka on Game Boylta tuttuu, ihan selkeätä pikseligrafiikkaa, joka tosin toistaa itsensä jo toisen Dungeonin jälkeen. Värejäkkä ei ole turhan paljon. Collection of Manassa oletuksena peli on mustavalkoinen, mutta pelissä on myös filtteri punavalkoiselle ja alkuperäiselle Game Boyn oksennuksen vihreä musta värikartalle. Siis ulkaisu ei pärjää nykyisille 4K RTX On peleille, mutta toimii tällaisen kannettavaan seikkailuun varsin hyvin. Äänistä vastas alun perin sama äänipiiri kuin Pokemonista, ja jotain samaa soundia havaittavissa. Mutta myös jotain Zelda-fiilistäkin on, kuten tässä luolaston musiikissa. Ihan en ehkä ilikke huutta plagiaatti, mutta aikas lähellä. Mystic Questissä pelataan pojalla, jolle annetaan 4-kirjaiminen nimi. No, mie vanihin mahtipontisimman nimeen, joka 4 kirjaimeen mahtuu, elikkä Penaa. Pena on gladiaattori, joka oppii peli alussa, että manapuu on vaarassa. Pimmeä lordi yrittää suoha puun voimat ja puuta suojeleva gemmari tarjoaa aina joka vapi pelastaa tilanteen. No, ei kun karattaja lähettää ehtimään gemmaritariin. Seuraavaksi törmättään tyttöön, jolla on riipus, jolla manapuun luokse pääsee. Molemmat on tänä vihollisia, koska tää on Final Fantasy spin-offi, niin osa vihollisista on tuttuja muista sarjan peleistä. Ja eikös tuo on Mr. Frosty Kirbystä? Lisäksi olin näkevinnään lohikärmen myös Dig Dugista. Siis kaikki geneerisimmät japsirope-viholliset löytyy Halloween-kurpitsoista luurankkoihin, mutta yhtään lepakkoa en tästä pelistä löytänyt. Kiitos Devi-tiimille innovatiivisesta vihollissuunnittelusta. Koska tämä on toimintaroolipeli, niin taistelut ei ole vuoropohjaisia, kuten Final Fantasy-peleissä, vaan reaaliaikaisia Zelda-tyylisiä. Lyöntinappulaa hakattaa ja välillä kilpi torjuu vihollisen isku. Lisäksi pelissä on taikoja, joita saa yleensä palkinnoksi luolastoista. Totta kai perustulipallot ja parannukset löytyy, mutta on myös paljon muutakin vaan. Taistelusta saa rahaa, kokemusta ja tavaroita, kuten parannusitemetä random droppeina. Ja koska taistelusta saa kokemusta, myös hahmo saa leveleitä. Jokaisen levelin jälkeen saa valita mitä 4 statsista parantaa. Tää antaa myös kivasti syvyyttä peliin ja syyn tyhjentää huoneita vihollisista. Myönnän kyllä, että ainakin itsellä tuli tehtyä varsin tasapainoinen hahmo, mutta periaatteessa tässä on mahdollisuus tehdä hahmosta puhas tankki tai maagi. Omiin statseihin voi vaikuttaa myös asseilla ja panssareilla, joita saa kaupasta ja joskus luolastosta.
Uusi panssari on aina automaattisesti parempi ja menee heti pialle, mutta asseita on erilaisia miekosta keihässä. Jokainen asetyyppi toimii vähän eri tavalla ja osalla asseista on muitakin käyttötarkoituksia. Esimerkiksi kirveellä voi kaattaa puita. Niin, siis Mystic Quest etenee hyvin tutulla JRPG-rytmillä, eli löydetään kaupunki tai kylä, jota pitää auttaa. Mennään läheisen luolastoon ja hakataan luolaston loppupamaa. Luolastossa on Zelda-tyylisiä puzzleja. Puzzleissa käytetään asseita ja taikoja, kuten vihollisen lumiukoksi muuttamista. Ja siitä onkin suotu monta ärsyttävää puzzlea. Kahtokkas tässä huoneessa viholliset pitää muuttaa lumiukoksi ja työntää tuolle painoalustalle. No, sitten kun sattuu olemaan NPC-hahmo mukana niin sanotusti auttamassa, niin hänpä tappaa viholliset ja ollaan jumissa. Joko sä muutat peliä, unohdat koko mystisen questin tai meet toisen päähän luolastoon, että vihut pallaa. Lisäksi luolastossa on salattuja ovia. Zeldassahan nuo avattiin pommilla, mutta Mystic Questissä sisään mennään hakulla, joita saa alkuun vihollisilta random droppeina. Myöhemmin minusta kuitenkin tuntuu, että kaikki hakut piti ostaa kaupasta ennen luolaston menoa. Sama pätee avaimiin, mikä tekee varsinkin pelin 2-3 viimeisen luolaston pelaamisesta ahistavaa, kun hakulla on vaan 7 käyttökertaa ja avaimella 4. Varsinkin kun vikaat luolat on useiden nälkävuosien pituussia. Tässä helpottaa, että Collection of Manassa on emulaattorista tutut save stateit, ja siis koko peli aikana en käyttänyt alkuperäistä tallennusta. Netistä loi alku, että ehkä ei oo muutenkaan kaikille, kun tallentaa lähinnä hahmon tilaan ja jatkaessa paikka on kai tyyliin luolaston ulko-ovi tai edellinen kaupunki. Tää pätee myös siis kuolemmin. Mystic Questissä minun mielestä vaikeustaso on aika sopiva, kun tallentaa useita save stateja. Alussa hahmo on selvästi heikko, mutta kehittyy nopeasti, jos suurin piirtein kaikki viholliset tappaa, niin sitten pysyy myös vihollisten vaikeutumisen kyyvissäkin. Luolastojen loppuviholliset antaa hyvin vastusta koko ajan, mutta harvaa tarvitsee kokeilla useammin kuin 2. No, kun kaikki vastoinkäymiset diktaattoreista kadonneissa ystäviä on selätetty ja oikeastaan puolet pelin NPC-hahmoista on uhrannut henkensä, on aika kohdata loppubossi. Tarina ei ole paljon Maria monimutkaisempi ja spoilaan lopun silti. On nyt hetken hiljaa ja laitan ruutuun ajan, jolloin spoilerit loppuu. Eli siis, pelin paras miekka A-napissa ja parannusloitsu B-ssä. Lähden kohtaamaan loppubossi. Anteeksi, Pena lähtee kohtaamaan. 3 vaiheen jälkeen loppubossi kaattuu viimeisen kerran, mutta manapuu on jo tuhoutumassa. Paljastuukin, että sankaria seuranneen tytön äiti oli alusta alkaen manapuu. Manapuun suojaaminen ja kiintoaineossussa tuulottimme manapuun siemeneksi ryhtyminen on suvuhommi Gemmaritarje auttaessa. Nyt on tytön alettava siis manapuuksi, mutta päätös on ihan puhtaasti kuulemma tytön. Tosi hän on myös sitten viimeinen, joka pystyy manapuuksi ryhtymään. Tästä tarinan käänteestä jää itselle vähän kaksijakoinen fiilis. Joo, manapuu ylläpitää elämää tai jotain vastaavaa, mitä ei kovin syvällisesti aukaistu pelissä, mutta eikö se olisi ollut järkevämpää kerta tytöillä oli vaihtoehtoja, niin venyttää tuota päätöstä mahd pitkälle. Nyhän siis homma on mennyt vituiksi 2 kertaa 2 sukupolven aikana, joten kannattaako viimeistä munnaa heittää enää korriin. Tyttö vaan tekemään mahdollisimman monta muksua ja sitten takaisin muuttumaan puuksi. Aikamoinen vastuu heitettä nyt Penalle, joka jää ainoana gemmaritarina suojelemaan puuta. Toisaalta tää on 90-luvun alussa julkaistu käsikonsolipeli ja ehkä ylianalysoin tarinan, mutta mielestäni tähän oli puututtava. Että semmottinen peli.
Vaikka minä vähän annan tuossa kritiikkiä, niin kyllä minä tykkäsin kokonaisuudesta. Meni semmonen reilu 10 tuntia itsellä pelata tuo peli läpi. Ja tuo 2-3 viimeistä luolastoa oli turhan pitkiä. Pelikokemus vähän kärsi siitä lopun vuottamisesta, mutta siis muuten on kyseessä todella laadukas julkaisu. Ja puhutaankin jostain ihan ekojen Pokemonien ja sitten Link's Awakeningin tasoisesta Game Boy-klassikosta. Suoralta kädeltä en mene niin kuin kenellekään ehkä suosittelemaan kannattaa vähän sitä omaa itseään katsella ja sitten katsella näitä arvosteluita, että onko semmonen peli, että lähtisi tähän sijoittamaan aikaa kautta rahaa. Tälle on vissiin kai tehty ainakin Game Boy Advancedille jonkunnäköinen remake. Voi olla ehkä vähän helpommin lähestyttävä. En tiedä hänestä sen enempää. Semmonen nolo paljastus ehkä tässä lopussa vielä, että Secret of Manaa en ole myöskään pelannut. Mutta tää peli antaa kyllä itselle ainakin niin kuin tosi paljon odotuksia Secret of Manaa kohtaan. Ja onneksi se löytyy tästä Collection of Mana kokoelmasta, niin sen vielä pääsee pelaamaan Nintendo Switchilläkin. Tuskin tulee olemaan muuten seuraava peli, joka arvostellaan, mutta laita peukku ja laita kanava seurantaan, niin näet sitten, että mitäkä sitä ollaan ihmeteltäväksi keksitty sitten seuraavassa videossa. Moro!